No niin, Marjo. Mä ajattelin, että jos niinku, kiittäisin muutamasta asiasta. Tilaaja lähti viime vuonna 40. Sille me ei voida mitään. Nyt niitä on alle 1000. Katselusivu voi näyttää vielä yli 1000, mutta todellisuudessa niitä ei ole enää 1000. Nyt jos koskaan mä tarvitsin teidän apua, että oikeasti jakaisitte mun kanavaa. Niinku oikeille tilaajille, eikä mitenkään vitun boteille. Niin. Toivoisin, että näin kävis ja... Töis erittäin mahtavaa. Mutta siis, käykää seuraavassa IG Maketsi. Tai IG Alajon Maketsi. Arvostan kaikki, joita käy seuraamaan siellä. Ja tälleen. Mitä videoita haluaisitte nähdä mun kanavalla? Kaikki ideat tuohon alle. Mä toteutan tänään yhden niistä. Huomenna tulee synttärilive. Sori, lyhyt video. Kiitos ihan jokaiselle ja harmi, että niitä tiloja lähti, mutta eipä se haittaa. Näemme tulevassa videossa. Moro.